Jaaha, ja se olisi sitten, kuulkaas, tervetuloa ihmiset rakkaat. Ja me jatketaan nytten, kun mulla on tähän väliin vähän aikaa, niin mä ajattelin, että me oikeesti nyt pelataan tää peli läpi. Kuvitelkaa, me pelataan tää peli läpi. Nyt on uusi mikki ja kaikkea, niin ääni kuuluu varmaan sit vähän paremmin tässä näin, niin... Me lähdetään nyt Delaajan, Lilin ja Ianin kanssa kattamaan sänkyjen alta, että löytyykö mörköjä vai mitä sieltä sit löytyy. Kun viime kerralla jäätiin siihen, että piti sänkyjen altaa ruveta tutkimaan, niin me lähdetään nyt sit tutkimaan noita tosiaan petien altaa, että mitäs sieltä sit löytyykin. Anteeks, mitä? Oliko väärä huone, hemmetti? Älä. Noni, okei, eli katsotaan sänkyjen alta. Veriset sängyt ensimmäiseksi tietenkin. Okei. Selkeä. Lötz. Siellä on avain. Saatiin avain! Tosta edettiin kattoa jo, kun mun muistini on yhtä hyvä kuin kappakuoriaisella. Eli ei kauhean hyvä. No. No, ei katsota. Mä ajattelin, että tehdään semmonen parinkymmenen minuutin jakso tästä. No siellä ei ollut mitään. Meillä on niinku kultainen avain ja meillä on hopeinen avain. Elikkä ilmeisesti se on sitten kaikki, mitä me tarvitaan. Lähetään tästä sitten tallentelemaan tonne. Ihan vaan sen takia, koska se on järkevää, ja mähän olen tunnetusti järkevä ihminen. Sit kannattaa tallentaa. Mene! Sehän murhas minun. Tule sinut tänne sieltä. Tomppeli! Mitä on elämä? En tiedä. Sitä mä itsekin miettinyt viime aikoina. Tervetuloa. Voinko auttaa sinua? En tiedä. En mä kyllä tiedä. Kaikkien kanssa rupeaa paskaa jauhaamaan. Sori vaan. Uusia vieraita. Anteeksi. Etsimme tietä päästäksemme vittuun täältä. Paeta. No ei tapahdu kuule semmonen. Ei täältä pääse pois. Kyllä on olemassa pakokeino. Olette vain blokattuna voimakentän takia. Anna vaan periksi! Se on täysin tarpeetonta! Tämä on meidän arkkumme. Coffin of Ashes. Aha, sä tykkää tuolla aurinkossa, selkeä. Juhlat jatkuvat. Unohda kaikki ongelmat. Unohda kaikki kärsimys. Ei tarvitta herkulliselle ruualle tai musiikille. No tää musiikki on kyllä kieltämättä ihan herkullista, että sori nyt vaan täällä soi herkkumusiikki.
Ei tarvetta levätä, ei tarvetta nukkua. Ihmiset, jotka tahtovat selvitä, tanssikaa iloisesti ikuisesti. Tuli palaa. Mitä tapahtuu? Jotain tulee. Tölle, lähdetään hemmettiin täältä. Aa, se on meidän vanha kaveri. Muuten hyvä, mutta kun mä en tiedä minne mennään. Missä se mappi on? Varmaan tonne keskusyksikköön sitten täytyis päästä. Vaan juhlat jatkuu, totta hemmetessä näköjään. No, it's not gonna happen! Kyllä se nyt vaan tapahtuu, me halutaan onnellinen loppu. Hiljasta, kun huopatus on tehtaalla. Tummanpunainen kristalli. Tämä näyttää jotakin, mitä olen nähnyt ennenkin. Täytyy olla jotain kätkettynä kristallin sisään. Koska kristalli ei lähtee mitään, no... koska kristalli on... Täällä on... Sisääntulemisestamme johtuen suoja on purettu. Kuka hän on? Sinä olet tämän kartanon niinku omistajatar. En olettanut sitä, että tapaisimme hänet täällä. Muuten, Dele, oletko nähnyt häntä ennen? Luultavasti en, mutta mulla on hämärä muistikuva hänestä. Sinä olet tämän kartanon omistajatar, Lucy. Kuinka kauan mä en ole kuullut kenenkään kutsuvan minua? Mies, onko hän kunnossa? Hän ei ole yhtään kunnossa, hän yrittää tappaa meitä nyt! Ja pukee kummallista maskia päässään. Todellako? Kun ajattelin sitä, se kaikki tuli takaisin mieleeni. Mitä ihmettä tapahtui sinä aikana? Oli
Oli hyvin yksinkertaista laittaa palat yhteen. Okei, joo. Mutta mä vaan elin täällä. Niin pitkän ajan jälkeen tajusin, että tämä tilanne olisi mun oma syytäni. Joka tapauksessa elin silti vihan kanssa. Vihan naista ja vihaan sitä naista ja häntä, joka hävisi niin helposti. Onko tää naurettavaa? Ihan niin kuin kalastaisit sympatiaa. Mitä? Olen pahoillani, mutta mun täytyy sanoa, että sun täytyisi suorittaa itse tutkiskelua. Impulsiivinen käyttäytymisesi on saanut niin monta viatonta elämää tähän onnettomuuteen mukaan. Jos olisit rauhoittunut vähän, olisit löytänyt, että olisi ollut monta mahdollista tapaa niin kuin ratkaista tämä ongelma. Tuhosit kaiken ympärilläsi oman kärsimyksesi takiaasi. Tämä tekee vain tilanteen entistä vakavammaksi, etkö ajattelekin niin? Olen pahoillani, olen sanonut liikaa. Joka tapauksessa tämä on sitä, mitä oikeasti ajattelen. Jos olisin kuullut sinun sanasi sinä aikana, olisin ollut helvetin vihainen, mutta nyt mä en ole. Kihistä kiukusta. Elän vihan kanssa, mutta myös katumuksen kanssa. Tuho. Se ei tuo yhtään toivoa loppujen lopuksi. Mutta masentuminen on kamalaa. Se voi tehdä ihmiset hulluksi. Eikö sulla ole sama tunne nyt tällä hetkellä? Oh. Mä tiedän, että haluat päästä ulos täältä. Jokainen täällä omaa sen saman toiveen. Ette voi nähdä toivoa, ja se lopulta tuhoaa kaikki asiat, mitä ennen piditte rakkaana. Epätoivon takia. Juuri kuten minä sinä aikana. Oi, ja olen ollut välittämättä. Olen ollut huomioimatta sinua. Olen pahoillani. Kun tapasin sinut hetki sitten, en silti voinut muistaa sinun kasvojasi. Tuntuu niin syylliseltä. Ei, en välitä siitä. Oikeastikko? On mukava kuulla tuo. Joka tapauksessa tuhosit suojakuoren, joten voin lähteä tämän pienen tilan. Minun täytyy kiittää teitä kaikkia. Ei ole mitään arvokasta tutkittavaa täällä. Mutta voin auttaa teitä lähtemään tämän kartanon. Voin lähettää teidät takaisin ylös. Antakaa minun nähdä teidän kamppailunne tulokset epätoivossa. Takaisin ensimmäisessä kerroksessa. Se on kai joka se on totisesti ensimmäinen kerros. Joka tapauksessa luulen, että uloskäynti on silti tukittu. Hän on oikeassa. Meillä ei koskaan ollut voimaa murtaa voimakenttää. Ei mitään väliä, kuinka kovasti me oltais yritetty. Me ei vaan oltais voitu tehdä sitä. Ei ole mitään voimaa, mikä voisi kilpailla henkien kanssa, jotka ovat tässä kartanossa. Me kolme ei voida tehdä sitä. Hetkinen, täällä on vaan me kolme. Mikä hätänä tehdä? Olet vaikuttanut olevan hiljaa hetken. Mulla on idea. Joka tapauksessa mä en ole varma, että voidaanko me onnistua siinä. Autatteko mua? Mitä sä oikein höpötät? Totta kai me autetaan sua.
Vaan sano, kerro vaan sun ideas. Kiitos. Mitä seuraavaksi täytyy tehdä, saattaa olla vaikeampaa, mitä kuvittelin. Onko se niin vaikeaa tehdä? Mitä ihmettä se oikein sitten on? No, te voitte kuunnella mun ideaani ja kertoa, mitä luulette siitä, tai mitä ajattelette siitä. Tämän takia, joka tapauksessa on ajatellut tätä ideaa. Mä en oo varma, että mä voisin oikeastaan tehdä sitä. Ei ihme, että ainoastaan Del voisi keksiä tämän idean. Sen sijaan, että luottaisimme omiin voimiimme ja jadekiveen, tämä pitäisi olla paljon tehokkaampi metodi. Tai siis keino. Täällä on kenttä, mikä estää kaikkia henkiä pakenemasta, mutta hän silti yrittää tuhota ne. Tästä näkökulmasta ehkä hän on peloissaan, että ne pääsisivät vapaaksi. Totta, jos me voidaan kutsua jokainen henki täällä, meillä saattaisi olla tarpeeksi voimaa, jotta voisimme murtaa voimakentän. Joten meidän pitää kerätä kaikki henget yhteen lähelle uloskäyntiä. Sitten meidän voimamme murtaisi kentän. Mutta ongelma on, että täällä on liian paljon pahoja henkiä tässä kartanossa. Me ei kyetä kommunikoimaan niiden kanssa. Ja ei edes tarvitse mainita, että meidän tarvii kerätä ne yhteen. Ja sitten meidät voidaan ympäröidä ja pahat henget tappaisivat meidät. Aika vaarallinen riski. No, se on... It's one me! Onko se totisesti okei? Okay? Ne voisivat tappaa sut. Oota, meidän täytyy miettiä turvallisempi keino houkutella pahat henget. Ei, se on okei. Okay. Tää on ihan niinku tehtävä tehty mua varten. Se on selvä. Kukaan ei voi pysäyttää häntä nyt. Älkää huoliko, ettekö luota muhun. No, mä luotan suhun. Joten, ja minä menemme ekaksi ja puhutaan hengille, ja sitten sä voit mennä. Ole hyvä, on varovainen. Kaikki on turhaa, jos kuolet. Älä huoli. Joka tapauksessa olen onnistunut karkaamaan noilta pahoilta hengiltä satoja kertoja. Ole varovainen, tällä kertaa se on erilaista. Lopettakaa huolehtiminen, mennään. Okei, aloitetaan. Tämä on viimeinen taistelu. Elikkä nyt kerätään näitä henkiä tästä kartanosta. Tää on kyllä ollut hyvä peli tähän saakka. Tykkään. Siinä oli se tyttö, mikä oli niin yksinäinen, että loi itsellensä tuplapersoona. Oi, ymmärrän. Kuulostaa vaativalta. Kuulostaa niinku järkevältä tai jotain, mutta entäpä
onnistumisen mahdollisuudet. Musta tuntuu, että me voidaan tehdä sen. En ole varma, mikä lopputulos tulee olemaan. Kuinka rehellistä? Jopa niin. Silti haluat yrittää. En pakota, että ottaisit sen riskin. Olen kertonut kaikille, en voi varmistaa teidän turvallisuuttanne. Älä ymmärrä väärin. En aattele sitä, että kieltäytyisin. Joka tapauksessa olemme tavanneet 101 kertaa. Luulen, että olet luotettava henkilö. Jopa jos pysyn täällä, se on vain loputonta tyhjyyttä minulle. Voinko auttaa vakuuttaakseen muut henget murtamaan kentän? Voin vakuuttaa muut henget murtamaan kentän, jos haluat, että teen niin. Tarvitsette enemmän voimaa. Kiitos. Murtaaksenne kentän, tarvitsette enemmän henkien voimaa. Mukaan lukien pahat. No siitä. Niin se on. Joten mä aion etsiä muita henkiä. Jopa vaikka mä en tiedä mitä tapahtuu, minun täytyy tehdä niin paljon kuin kykenen. Olet katsonut, eikö niin? He miettivät, toimivat ja kamppailevat. Rakas neitini. Etkö ole vielä valmis? Luuletko, että se on helppoa kutsua kaikki henget yhteen? No, se ei näytä helpolta. Joka tapauksessa asiat menevät paremmin kuin oletin. Kaikki henget ovat halukkaita pakenemaan. Olet oikeassa. Sen sijaan, että pyytäisimme anteeksi heille, meidän täytyy rohkaista heitä ilmeisesti. Ehdottomasti. Ja oletko unohtanut, että olet myös yksi uhreista? No, sitten se on mun vuoroni. Onko se ihan varmasti nyt okei, että sä lähdet yksinäs? Se on ihan okei. Mitä, kun on enemmän ihmisiä ympäriinsä, se aiheuttaa ongelmia mulle. Mä menen. Voitte ottaa mua uloskäynnillä, sisäänkäynnillä. Hyvää iltapäivää, tyypit. Tulkaa ja ottakaa mut kiinni. Niin tylsää. Kuinka kauan meidän täytyy ottaa? Ne ovat niin äänekkäitä. Ottakaa vaan kärsivällisesti ja hän saapuu myöhemmin. Se on niin tylsää. Miksi leikkiä? Okei, minä leikin kanssanne. Tavanomaiset henget ovat tarpeeksi, mutta voimakenttä silti ei katoa. Aivan varmasti pahojen henkien voimaa tarvitaan. Kaikki loput riippuvat nyt Lilinistä. Vaikka sanoin, että luotan häneen, mä olen silti aika huolissani hänen turvallisuudestaan. Luuletko, että onnistumme? Jopa vaikka me uskomme, että onnistuisimme, on silti vain pieni mahdollisuus sille. Ihmeitä ei tuoteta tuosta vaan. Ihme. Aivan varmasti en silti voi tehdä sitä. Meidän täytyy tehdä jotain. Viimein he ovat kaikki yhdessä.
onpas niitä perkeleesti. Kuinka paljon henkiä? Seuraava työ on... Seuraava homma on juosta ensimmäisen kerroksen ja tavata muut. No, mun tarvii juosta. Voi paska. Mitä on tapahtunut? Mitä sä oikein aiot tehdä noin isolla määrällä mun tutkimusmateriaan kanssa? Isoin ongelma viimein ilmenee. Aiotko käyttää pahojen henkien voimaa murtaaksesi kentän läpi? Mikä todellinen upea idea ja rohkea idea. Normaali ihminen olisi jo tullut tapetuksi ennen kuin hän olisi houkutellut niin paljon henkiä. Nyt kun olen löytänyt sinut, tiedätkö mitkä seuraamukset sinun toimissasi nyt tulevat olemaan? No, mä ymmärrän, mutta luulen, että se riippuu siitä, että voitko saada mut kiinni. Luuletko, että voit juosta karkuun? Mitä se voi olla? Kaikkien pahojen henkeä pitäisi olla. Luuletko, että kaikki pahat henget ovat vapaita tässä kartanossa? Olen muokannut jotain niistä. Nyt ne ovat minun omia uskollisia joukkoja, mitkä tekevät mitä tahansa vuokseni. En tiedä, että semmoista juttua on. Se on tietenkin, koska kaikki ihmiset tiesivät siitä. Se on tietenkin johtuu siitä, että kaikki ihmiset, jotka tiesivät siitä, eivät enää ole olemassa. Joukkoni, viimeistelkää hänet. No, olen ympäröity. Olen muokannut näitä pahoja henkiä. Ne voivat imeä henkistä voimaa suoraan. Mitä tämä tarkoittaa sinulle, ymmärrätkö? Pelottaako sua sanoa sanaa? Sillä ei ole mitään väliä. Minä pian vapautan sinut. Anteeksi. Minä epäonnistuin. Älä näytä niin surulliselta. Olet tehnyt tarpeeksi. Tel! Miksi? Miksi olet tullut tänne? Onko sinua kumppani? Oh. Hän on se tyttö, joka vaeltelee ympäriinsä. Minun täytyy onnitella teitä, kun olette eläneet tarpeeksi... Kun olet elänyt tarpeeksi pitkään täällä ihmisenä. Joka tapauksessa luulen, että olet liian väsynyt kestääksesi nyt, eikö? Jätä hänet yksin! Olet kykenemätön edes puolustamaan itseäsi. Yritä tätä. Mikä? Mitä tuo on? Tämä on jadekivi, jota käytetään puhdistukseen, äitini. Joka tapauksessa, vaikka voima siinä on hyvin heikko, se on silti tarpeeksi hoitaakseen nämä pahat henget. Vain pieni hetki. Anteeksi, henget, jotka olen houkutellut yhteen, sulivat jadekiven takia. Älä välitä, se on okei, että olet vain kunnossa. Lopeta, äiti. Olet uhrannut liikaa ja aiheuttanut liian paljon onnettomuuksia. Sulje voimakenttä ja lopeta tämä kaikki. Lopeta se, puhutko minulle? Kaiken tämän aikaa olen yrittänyt parhaani, että saisin sen mitä haluan. Ei väliä kuinka korkea hinta on. Että voi kuvitella kuinka paljon vaivaa olen laittanut tähän tutkimukseen. No, minun ei olisi pitänyt herättää sinua henkiin alun perinkään. Jos olisin tappanut sinut, sinun ei olisi tarvittanut aiheuttaa niin paljon ongelmia mulle. Oletin, että auttaisit minua, mutta
tulokset olivat aika lailla vastakohta. Hei, jätä nuo pahat henkät vaan rauhaan. Tule tänne. Jopa Jade on hyödytön hänelle. Maksatte hinnan typeryydestänne. Juokse nyt. Kyllä, äiti. Pahat hengät ovat tulossa. Niin ärsyttävää. Kuten sanoin, että voi päästä ulos täältä. Ei sillä ole mitään väliä, mitä teette. Täällä on ainoastaan masentumista. Onko se totisesti niin? Mitä? Haluatko silti sanoa jotain typerää, kuten en anna periksi? Jos on oikeasti toivoa, sinun ei tarvitse toistaa sanoja uudelleen ja uudelleen poistaakseen meidän varmuuttamme ja itseluottamustamme. Tutkijana uskon, että sinun ei tarvitse jatkaa hedelmätöntä toimia. Se, joka ei omaa luottamusta ja on peloissaan epäonnistumisesta, olet sinä itse. Mikä omituinen teoria. Näet tulokset pian. Tosiasia on, että niin kauan kuin me pystytään välttelemään sinun höpötyksiäsi, me voimme johtaa pahat henget uloskäynnille ja sisäänkäynnille ja tavata kaikki. Luuletko, että se on niin helppoa? Joten minun täytyy tappaa teidät kaksi välittömästi. Niin pitkän ajan jälkeen sinä olet silti sama. Mitä tämä ääni on? Se on minun tahtoni nähdä sinun kieroutuneet kasvosi. Hei! Minun vastustukseni lähde. Miksi? Sinä? Milloin sinä pakenit suojaa? On niin hauskaa nähdä sinun panikoivan. Joka tapauksessa en tullut sen takia tänne. Viimein tapaamme jälleen. Muistatko yhä minun kasvoni? Olet odottanut minua pitkän aikaa, eikö? Melkoisen kauan. Olen pahoillani, ajattelin vain itseäni. Ja en tajunnut sinun kipuasi. Tällä kertaa en anna sinun mennä. En koskaan eroa sinusta uudelleen. Minä rakastan sinua. Mitä on tapahtunut? Tämän kartanon pari on kadonnut. Se nainen äsken. Tulokset silti eivät toimi. Kaikki on, minä olen. Äiti. Anteeksi, mun täytyy sanoa jotain, mutta pahat henget takana todennäköisesti voivat tappaa meidät hetkenä minne hyvänsä. Pari on kadonnut ja pahat henget, niillä on heidän huomionsa nyt meissä. Ei ole aikaa selittää, missä jadekivi on. Se on niin tumma, kun sitä on käytetty. Se on, kuten me olisimme kykenemättömiä tuhoamaan pahat henget sen avulla. Niin turhaa. Vaan juokse. Mennään, äiti.
He ovat pimeen tulleet. Niin hirasta. Tuo on uloskäynti. Koska pahat hengat ovat täällä, heidän voimansa myös kerääntyy tänne. Tulkaa kaikki, lähdetään ulos. Äiti! Minun ei tarvitse lähteä. En koskaan kohdellut sinua kuten poikaani, joten sinun ei tarvitse kohdella minua kuten äitiäsi. Odota! Hyvästi. Sinun äitisi ei päässyt ulos. Kyllä, hän työnsi minut ulos ja pysyy kartanossa. Mikä tulipalo? Mä en tiedä tuota sanaa, mutta ilman tätä kartano romahtaa. Tällä kertaa kartanosta tulee normaali. Ei mitään muuta kuin raunio. Valitsiko äiti kuolla, että hän kuolee täällä? Miksi? Sinun äitisi on tehnyt hänen oman valintansa. Kaikki on loppu. Kaikki on ohi. Älä ole surullinen tai syytä itseäsi. Kyllä. Tiedän. Kuitenkin, loppujen lopuksi, tunteeni häntä kohtaan oli niin omituinen. Jopa meidän jälleennäkemisen ja eroamisen kohdilla ei ollut mitään oikeita tunteita. Kaiken kaikkiaan hän... Mitä hän oikein janosi? Muut hengät ovat jo lähteneet. Etkö halua lähteä? Totta kai me halutaan lähteä, mutta me halutaan sanoa hyvästi sinulle. Kaikka kaikkiaan, meillä ei ehkä ole koskaan mahdollisuutta tavata jälleen. Jopa jos on jälleen näkeminen tulevaisuudessa, meistä tulee uudelleen syntyneitä ja muuttuneella ulkonäöllä ja muistoilla sinä aikana. Se on okei. Jopa jos ette muista mitään, me ollaan niinku yhdessä ja meidän siteemme ei ikinä katoa. Me olemme kykeneväisiä uuteen tapaamiseen. Mitkä tavanomaisemmat vakuuttavat sanat olet sanonut, joten hyvästi. Olemme todella kiitollisia sinulle. Joten mitä me aiomme tehdä? Mitä muuta? Päätös on tehty. Se on totta. Mene vain. Kyllä. Mene vain. Me kolme olemme yhdessä. Hei, olen kuullut, että olet ollut pois 3 kuukautta viime lukukaudelta. Niin? Oliko sinut kidnappattu vai olitko vain kadonnut? Olin kadonnut. Todella, 3 kuukautta, Etkö löytänyt tietä takaisin? Minä sanoin, että oli vain kadonnut. Aiheuttaako tämä sulle pettymyksen? Olen pahoillani, oletko vihainen? En ole. No, se on okei. Pysy pois mun dedin luota, hei! Sattuu, mitä sä teet? Se on niin ärsyttävää sinulta jatkaa tätä small talkia. Sitten kuka sinä olet? Kuten näet, olen vaihto-oppilas. Miten minä sen nyt voisin ymmärtää?
Minä elän nyt Söpön Delin kanssa. Me tullaan viettämään paljon ihanaa aikaa koulusta nyt tästä lähin. Lilin, älä kerro tätä niin tollaisesti kaikille, mitä tapaat. Okei, mä olen niin jännittynyt, koska mä voin viimein opiskella yhdessä Delin kanssa. Jätä se siihen. Tuloksena, hei, tyyppi siellä. On varovainen, kun lähestyt Deliä seuraavan kerran. Mitä? Olen pahoillani. Hän ei ole tyttö, joka puhuu kaikkein kohteliaamalla tavalla. Voi pojat. Milloin sä tulit mun taakseni? Näytäkö mä niin creepyltä? Ei, ja uusi hiustyyli sopii sulle. Todellako? Haha, tuo iso huivi näyttää niin typerältä. Muuten aion työskennellä osa-aikaista työtä, koska en voi elää sinun talossasi loisena. Mutta itse, joka tapauksessa meidän ei tarvitse syödä yhtään mitään. Onko se mahdollista meille käyttäytyä kuten normaalit ihmiset? Muuten me aiheutetaan ongelmia Delayan perheelle. Oi, joka tapauksessa Delayan äiti on niin antelias. Monet muut ihmiset eivät ottaisi tuntemattomia sisään niin helposti. Joka tapauksessa ainakin vastineeksi hänen anteliaisuudestaan meidän täytyy tehdä mitä me voidaan. Ei sun tarvitse olla niin vakava. Mun ei tarvitse omata tylppää mieltä niinku sulla. Mitä sä sanoit? Sun täytyy kuulla se tai sä et vetäisi mun korvastani. Haha, mulla on semmonen tunne, että meidän elämämme tulee olemaan todella jännittävää. Se on varmaa. Kyllä. Olen matkallani. Näin paljon asioita, mitä en ole nähnyt ennen koskaan, ja onko tuo, kutsutaanko tuota valokuva tarraksi? Tai joku semmoinen valokuvakoppi tai jotain. Kyllä, me voidaan mennä ja käyttää sitä koulun jälkeen. Okei, sitten. Vaikka me voidaan tulla, monia ongelmia voi tulla vastaan tulevaisuudessa, musta tuntuu, että tämä on sen kaltainen elämä, mikä ei ole pahaa tällä hetkellä. Jälleen synny, tapa uudelleen ja uudelleen kartanossa. Ja loppujen lopuksi me olemme yhdessä. Se voi olla epäonnekas asia mennä sisään siihen kartanoon. Silloin tällöin ajattelen tätä. Saatiin loppu, saatiin onnellinen loppu. Minun mielestäni tämä oli aika hyvä. Tässä oli pähkinöitä ja tässä oli ihan mielenkiintoinen tarina ja tässä oli opetuksia. Taitaa Delillä ja Lilinillä olla vähän tämmöstä suhdetta. Todellinen loppu tuli! Se on loppumassa. Kyllä, viimein.
Tämä ei ole pahaa draamaa. Draama, unohda se. Tiedätkö, kuinka kauan olet roikkunut siinä? Ala Levihainen. En ole ollut kiireinen viime aikoina. Ei. Tarvitseeko mun mukaan tulla vihaseksi? Mutta mitä sä tarkoitat tällä kiusaavalla äänensävyllä? No, joka tapauksessa se on kaikki nyt loppu. Mun täytyy sanoa, että se on aika outoa, että oli semmonen taikuuden tutkija. Se on totisesti omituista, mutta on enemmän surua. En silti voi ymmärtää sitä yhäkään. Haha, se oli outoa, että olet sekainen. Löysitkö, että omistajatar ja blondi olivat sama henkilö? Häh? Oli jotain vihjeitä. En tiedä, että olisi se vastauksen saaminen oli vaikeaa. Joka tapauksessa poika sanoi, se oli taika, mikä voi muokata muistoja. Muistan, että oli joitain kirjoja kartanossa tästä aiheesta. Joten kuka muokkasi pojan muistoja? Miksi hän teki sen? Tietenkin se oli omistajatar itse. Olen nyt entistäkin sekavampi. Toinen vihje. Hänellä oli jakautunut persoonallisuushäiriö. Jakautunut persoona. Kyllä. Hänellä olisi pitänyt olla jotain ymmärrystä taikuudesta, ja kaikki tuo epätavalliset taikakirjat olivat hänen kokoelmissaan. Hän oli odottanut hänen aviomiehensä paluuta pitkään, ja epätoivon ja paranoian takia hänestä tuli hullu ja hän kehitti jakautuneen persoonan siinä aikana ennen kuin hänen miehensä palasi. Sitä kutsutaan kognitiiviseksi häiriömäksi, poikkeavaksi. Jopa nyt tähän pisteeseen saakka hän ei pystynyt ymmärtämään toisten sanoja ja tunteita. Hän luuli, että hänen miehensä ei enää ole uskollinen ja hänellä oli suhde, joten hän kohteli vainojaan tosiasioina ja uskoi niihin. Tosiasia oli, että hänen miehensä vain oli pitkään poissa. Jotta hän pystyi ylläpitämään ajattelua hänen mielessään, hän tiedottomasti kielsi kaikki, jotta hänellä voisi olla kognitiivisia poikkeumia ja vikoja. Joten hänen miehensä, joka yritti selittää ja pitää hänestä huolta, tuli elottomaksi hänen silmissään. Hän ei kestänyt kaikkea tätä ja viimein kului loppuun. Ja viimein poltti kartanon. Hän ja hänen miehensä kuolivat tulipalossa. Siinä kaikki. Joten lopputulos oli se, että hän tappoi miehensä. Minä en edelleenkään ymmärrä, miksi hänen jakautunut persoonansa suoritti tutkimusta herättääkseen kuolleita. Hänen tutkimuksensa tavoite oli havainnollistaa henkistä tarkoitusta ja tehdä hengistä oikeita ihmisiä. Jakautunut persoonallisuushäiriö tarkoittaa, että on kaksi henkeä samassa vartalossa tai kehossa. Pelkään, että hän ei ollut tyydyttynyt olemassaoloon ja muodosti uuden persoonan. Hän halusi hänen oman ruumiinsa ja
ottaa vallan kaikesta. Hänen vartalonsa kuoleman jälkeen hän jatkoi tutkimuksien tekemistä vahvalla mielellä ja muokkasi kuolleiden ihmisten muistoja. Keksi tarinan, missä hän tuli ja sitten sulki oikean persoonan maan alle. Tai pääpersoonan maan alle. Hän sanoi, että hän oli Ianin oikea äiti. Luulen, että hänen tarkoituksensa oli välttää ratkaisemattomia ongelmia. Sen jälkeen hän jatkoi tutkimuksia. Hänen tavoitteensa oli tulla oikeaksi ihmiseksi. Ei omistajattareksi, ei äidiksi ja ei toiseksi uudeksi elämäksi. Hän vain halusi olla riippumaton elävä olento. Joka tapauksessa hänen taustansa ei oikeasti kuulunut hänelle. Hän toivoi saavansa oikean elämän itsellensä. Lopulta hän kadotti kaikkien henkien voiman. Päätyi yksinään ja hänellä ei ollut mahdollisuutta saavuttaa tavoitteitaan, joten hän ei menettänyt, hän ei kaivannut mitään. Mikä surullinen tarina. Joka tapauksessa en koe sympatiaa häntä kohtaan. Kukaan ei voi ymmärtää häntä. Tämä saattaa olla surullisin asia. Pölystä pölyksi, tuhkasta tuhkaksi viimein. Joten onko se aika mennä takaisin? Kyllä, mennään. Toinen läpipelu on suoritettu. Ole hyvä ja tallenna saavutuksesi salliaksesi bonussisältöä tai lisäsisältöä. Rupes niinku puhuttiin tästä näistä jakautuneista persoonista, niin rupes vähän niinku ottamaan täältä sydämestä ja mielestä. Aika vahvaa settiä. Mutta ilmeisesti tämä sarja ei nyt vielä ole tässä, että meillä on vielä bonuskontenttia, mutta me ollaan nyt sitten onnistuneesti saatu true endingi. Ja mulla tuli nyt tosi pitkä jakso, tää on nyt melkein tunnin, että mä tässä editoin ja uppailen sitten tätä tässä tänne tuupiin ja siinä menee sitten jonkun aikaa sitten, kun mä pistän sen tosta editorin läpi ja kaikkea hyvää kaikille ja kiitos niille, jotka ovat olleet tässä mukana, että tässä tuli nyt aika hardcore settiä tähän loppuun ja paljon luettavaa, että mun täytyy nyt vähän se juoda tässä ja mietiskellä sinäkin katsoja, kaikkea hyvää sinulle.